Jacques Station Film esittää. Dokumentaristi Jacques Stationille on selvinnyt, ettei Outokummussa ole enää toimivaa kaivosta, joka tuotti aikoinaan töitä tuhansille. Hän on ymmällään, kuinka kaupunki on voinut säilyä elinvoimaisena työpaikkojen kadottua. Jacquesin oma motivaatio on kadonnut. Kerta toisensa jälkeen hänen olettamuksensa ovat osoittautuneet vääriksi. Outokumpu on yllättänyt tutkijamme nykyaikaisuudellaan, ja dokumentin punainen lanka on hukassa. Dokumentaristi on kuullut masennuksen ja alkoholiongelmien vaivaavan suomalaisia. Tällaisten kansantautien oireita ei kuitenkaan näy. Mikä saa outokumpulaiset jaksamaan aina vain? Jacques esittää outokumpulaisille saman kysymyksen. Mikä näitä ajaa elämässä eteenpäin? Sisu. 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 Sisse. Sisse. Where can I find this sisse? Turulan konepaja ja Outokummun teollisuuskylä perustettiin turvaamaan alueen teollisuutta, kun kaivostoiminnan loppuminen alkoi näyttää vääjäämättömältä. Nyt samalla tiellä jatkaa Outotec. Yhtiö edustaa paikallista sisua parhaimmillaan, sillä yhdessä muiden teollisuuskylän yritysten kanssa se on ollut rakentamassa Outokummusta aitoa ja modernia teollisuuskaupunkia. Wow. Anodivalimon valtavan jäähdytysaltaan sisällä Jacques tuntee itsensä pieneksi ja mitättömäksi. Mieleen nousevat suuret kysymykset tutkijan elämän mielekkyydestä. Onko tutkimuskysymysten vastausten löytämisen sijaan tärkeämpää löytää oma onni? Ja mistä sellaisen voi löytää? I don't have sisu. My document is a flop. But it doesn't matter. Oivalluksen myötä Jacquesin lapsenomainen into ja ilo palaavat. Hänen dokumenttinsa ei onnistunut löytämään arkaista yhteisöä, vaan modernin pikkukaupungin. Jacques on kuitenkin oppinut sen, ettei ennakkoluuloille pidä antaa valtaa, vaan kaikille pitää antaa mahdollisuus yllättää. Jopa Outokummulle.